Tuossa on muu. Niin on. Mutta on vieläkin semmonen niinku... Joo, ja veden päällä on vielä. Ja nyt on vielä kuitenkin semmonen vähän niinku vihutus. On, kyllä. Ei Mä tätä luulin, että rupesi satamaan äsken, koska se tehtiin epäleikistä. Se oli varmaan puista. Niin oli pisa. Tää on siirrepakkaneita. On ne sirpakkaneita, kyllä. On ne selkeästi narkka. Tuosta on sinun paikkasi. Teemme virtuaalipesipäivää. Hyvää päivää. Ootko ollut ennen MH:ssa? En. Elikkä tämä on sinun ensi kerta. No mitä tykkää? Joo, hyvä. Elikkä ajatellaan, että sä oot Linnanmäellä, sä oot vaan maksaa. Minä kuulen mukana, minä kerron sulle asioita, neuvon sinua. Sinähän et saa kieltää eikä saa koira olla niin käskyn alla. Ja minä kerron sit, kun saa kehua. Mikä koiran kutsumani? Pockets. Pockets. No voi! Minä lainan koiraa. Mitä tässä? Entäs? Tule. Hyvä. Hyvä, hyvä. Jaha. Leikin mun kanssa. Niin pääset kohta leikkimään. Olet tylsä. Tosi tylsä ihminen. Tää tekee hyvää olkapäälle. Joo, rentoudu. Niin. Sulle hierotukset samalla kaupan päällä. Kohta me annan sulle hihnanpään, kun me sen verran tästä. Teemme tanssiliikkeet tässä. Ota vaikka kaulapannasta kiinni, niin se ei voi. Noniin. Tossa. Ota siihen hihnanpaasta kiinni. Siihen irrota kaulapanna. Nyt voit kieltää. Saat kieltää. Otetaan tähän niin nyt on vaan hiljaa. Hyvä. Sitten me ruvetaan leikkiä. Elikkä minä annan tätä lelun täältä. Ja viilät sitä 2 kertaa maata myöden. Aina kun se tulee sulle, niin heität muuta. Ota koiranpannasta irti, kiinni ja irti hihna, niin päin oli tarkoitus. Sanat menee sekaisin. Ja lelu kun osuu maahan, niin päästä koira. Jee! Yritä heittää ilman koiraa mulle se lelu. Kutsuva koira. Kyllä niin hyvää. Irrotus ja uudestaan. Heitä suoraan, et tarvitse vetää maata. Heitä vaan sille vähän niinku kuulatyöntäjää. Nyt ei saanut kyllä kiinni. Kutsuva koira. Ei hyvä jongleraus. Eikö ollutkin? Kekkopistellä. Ja nyt kun saat irti, niin rauhoita itsesi. Hyvä. Ja ota varovasti siihen keskeltä kiinni sitä patukkaa. Katsot virpiä Noin. ja heitä. Ja heitä. Elikkä tälleen ota testeistä kiinni ja työnnät. Niin se tulee suoraan. Ehkä. Samaan. Hyvä. No niin. Hyvä. Ja tää toistettu toisen kerran. Kolmannen kerran. Elikkä kun saat irti, niin viilat maata ja heitä muusta. Niin siis sehän hyppää kohti sitä levyä. Hyvä. Oppista hei. Mennä lasit lähtee. Heitä vaan. Hyvä. Ja sitten pois. Kutsu vaan. Hyvä Pockets. Viiskolla. Tule leikkiä hyvää tyttöä. Sitten ota pannasta kiinni. Ja ota irti lelu ja anna mulle lelu. Hetki, millä laitan ton nippu sitten, niin se ei käy hampaassa. Katsotaan lähtikö minkan leikki.
Epäilen kyllä, että lähtee. Ja muista pitää ihan vatsassa kiinni siellä. Haista sinä tule, pappa. Epäiletkö, että ne on oppinut leikkin? Päästä koira irti. Kutsu vaan. Hyvä. Puke tule. Nälväskö enemmän? Hyvä. Nälväskö enemmän kuin katsoo? Laitetaan koiran etuille. Sitten otapa pannasta kiinni ja lelu mulla. Kytke hihmenkin. Ja yleensä taas. Ja askel irti. No niin, se läks. Hyvä ja kehu! Mä sain palkan. Se ei miksi se läi mukaan. Niin, miksi se näin? Yritin saada. Eikö se vieläkään tule? Ai pitäis teidän tulla vai? Tässä oli tuo hieno lelu. Ihana sininen jänis. Ja askel irti. Ihana leu. Hyvä ja kehu. Hieno Pepe.
Kyllä. Ootko se tuli silloin lelukää, että annat olla, et reagoi minun tavalla? Kiitos! Kutsu vaan koira. Mene puoleen väliin kohti haalaria. Mene aivan haalarin eteen, katso haalaria. Kyykisty siihen haalariin eteen, katso haalaria, kutsu koiraa. Aika. Nyt houkuttele, se voit olla itse ihan normaali, houkuttele se siihen ja ratkuttele sitä maata sitä haalarin juurelta, että se haistelisi sen kunnolla sen haalarin. Noin on hyvä. Ei se ole vieläkään. Nyt on. Hyvä. Sitten tullut kevään tänne. Kun sehän tökkäsi tältä puolelta yhden kerran pikana. Mutta se ei silloinkaan. Ja sitten se tökkäsi toisen kerran vielä. Ja sitten se ollut vieläkään. Pitkällä liinalla. Ohitustilanteet lähtötilanteessa vasemmalla. Menet oikealta puolella haalaria ja käyt totevipalloa ja tulet takaisin tänne. Sille me jatkoin sitä vettäpä, Joo, hyvä. koska se ei ollut valmis. Ei se ollut valmis, ja se rupesi sijoittumaan. Se näytti sen verran hyvältä tuo kävely, niin ympäri tässä viivalla ja uudestaan. Se on kiva katsoa, kun omistajat hikoilee meidän puolesta. Kyllä. Hyvä, sitten tullut tehdä tänne. Elikkä räminä on tuolla. Kävelet sitä punaista viivaa myötä. Laita kun rämättää koira irti, pysähdyt ja käännyt laita. Sitten huomioon. Noin on hyvä ja kehuu. Käy kävele yhdessä katsomassa se laitekuuden. Hyvä. Sitten otapa hihnässä kiinni, ei tullut kehunut. Ohitukset pitkällä liinalla, koira lähtötilanteessa vasemmalla, saa kulkea missä haluaa. Mene viivaa myöten tai totemipaalulla, tuu viivaa myöten takaisin.
Ei tuolla mitään. Sitten se oli sen verran mallikasta, niin et uudestaan. Kukets. Ammutaanko koiralle? Päästään hiihnatiin. Hyvä. Mene sen vasemman puolelle aave, ettei ota aavelta huppupois takakautta. Hyvä, eikä oikein toinen aave pelasta. Noin on hyvä ja kehu koira. Hyvä ja otahan vaan hihnasta kiinni ja tuu ketään. Sitten taas viivat. No niin, että. Hyvä ja kutsu koira. Ja nyt voit ruveta leikkimään. Niin paljon, liikkua saat niin paljon kuin sielu sieltä, ääntä ei saa lähteä yhtä. Selkälinja pidät tuonne metsään tai just sinne missä sulla nyt on. Ja kytkettä koira kiinni. Sitten se lelu pitäisi turvoa sinne paijasissa piiloon. Tai jonnekin, mistä sitä enää. Istu. Odot. Kompi. Hyvä. Nyt on komea. Nurmikon reunalla pyörähtää ja menee siihen hietikolle. Sitten pysähy vaan siihen.
esille. Bileet pystyy. Hieno, lupaus on teidän osalta ohi.